Hyvä Nups. Hyvä Nups. Hyvä Arttu. Hyvä syötti, joo. Mene päin. Just toi. Kierro vaan. Ja mene. Tyhjä yö. Hyvä Lukko. Hyvä Nup. Hyvä Nups. Ante, Oliver. Katsotaan seuraavasta.
Oikea laita. Hyvä liike, Lukko! Silloin Lauri nostaa ylöspäin, toinen on mennä Konsta menee. Tuo on hyvä. Okei. Tuo on huono, se meidän valo. Hyvä nup. Yeah. Hyvä lenni, ja meidän on.
Hyvä oli, hyvä purkupeetu. Okay, no just a couple.